Oh, Jees. ei. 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 Puto sinne mua. Ei. Puto. Jees. Get fucking destroyed. Ja sit katkaista netti. Mitä? Mitä? Sä heitit mut ilmaan. Se lähtee hyytyyks sulla muka mutkassa, jos sä käännät? En mä aloita. Aha, sä lent mun... Autossa päälle, ole hyvä. Sulta on tän joklai. Voi vittu. Mulla on 2 tyyppiä perässä. Ja mä pääsen tästä ympäri, ja mä en joudu mennä tolle haisevasti. Mä pääsen tässä silleen, että ne ei saa mua kiinni. Jos, kill yourself! Aloitti takana. Murrettu vaan oli siellä. Mä otin niinku nyt kaikki täällä. No niin. The meeting was disrupted. Et sä saa. Helvettiä! Mitä? Mä tippuin tuohon hyppyrin reuna. Mä vittu tippuin. Elämä hymyilee tossa. Tää vittua. Ei näin Donald huutele. Mitä? Tuo vaan teleporttas. Mitä mämmiä? On maalaispoika, varo vaan, mä oon aggressiivinen. Ripse! Huima hinta, jos näitä ei... Mitä? Mitä? Mitä ton Regina lensi sieltä? Jonne, anna mä ajat pyörältä. Mitä sä teet? En mä tee. Sä vaan lennät. Jonne, missä... Ei näe tolppaa, no se... Mitä sä teet? No mitä? Lennetään pois. Mä vaan liuusit taakse sille moi. Ai tässä on tämmönen. Mikä järki tässä fensis on? No... Mitä mä raidaan? No mitäs? Mä yritän nousta siitä, niin sä vaan päähän suoraan tuut etupyörään raiskat mua alas. Siis se muija. No mitä? Käy tossa. Älä pyörittää kartalla. Älä mä kuolen. Enää. Oiko tuossa mä tuun pois. Mitä? Ok, mä Mä oon tän sisällä. Mä oon rekan sisällä. Mäkin oon tän sisällä. Mitä? Mitä? En tiedä, älä muuta kysyiltä. Ei ottakaa vaan kyytiin. Ui jumala, mitä? Ui älä. Ok. Merimä vihelmöi. No mitä? Mitä? Juu moro, kai se silleenkin käy. Katso Ei. mun kotiin. Mitä? No nyt siitä Voi vaan. pitää mennä. Voi pitää. Sä lainasit sen. Mitä? No mikä on? Sä vaan työnnät mua, no vittu derbi. Oi sulalle. Mitä toi Olli pyörä tekee? Se vaan pyöritään 360 takalipalas. Mä vaan pääsin. No rip minä. Rip minä. Ei. Hirveet taistelu jostain ei mistään. Eikö? No mikä on? Suolainen. Helsinkin kautta. Aja. Jonne. Ja. Otta Mitä? kyli. Mitä toi nyt teki? No, RIP! Miten mä kuolin? Molemmat vaan No miten mä kuolin. on pyöriä ja RIP sitä. Mitä sä teet?